Onko se toi, joka tulee? Mene niitä noissa. Niinpä. There it comes. Price just like you. Joo. Mä ajattelin koksi, mä oon sen suuren ylhäältä kamppuun. Easy mile. Meidän Ligier. Patys. Luftkonditionär. Är det luftkonditionär också? Kom du bara bredvid igen. I would have heritage elevators. And I don't bother about the I don't care. Hei, nu vet haluaa seistä, niin pitää kiinni, että jos bussi pysäyttää itseänsä, niin joo. Ihan nuri. Oletteko ollut täällä aikaisemmin kyllä? En koskaan. Eka kerta. Joo. Okei. Okay. Eli miten bussihan liikkuu, niin se käyttää tuolla katolla olevaa laaseri. Täällä on ensin skannattu tälle karttapohja, mikä näkyy keltaisena tuolla sitten. Aijaa. Se on tämä karttapohja. Ja sitten sen jälkeen tälle tehdään tietokoneella reitti. Se näkyy vihreänä viivana siellä. Joo. Meillä on reitti valmiina. Näyttää olevan Windows-järjestelmä. Ubuntu. Sitten kun meillä on karttapohja reitti valmiina, niin voidaan käyttää, me laittaa bussi liikkeelle, niin se vertailee siihen karttapohjaan sillä samalla laaserilla, mikä on taas kannattu. Tämä ympäristö, se vertailee sitä ympäristöä, sen avulla se paikantaa itseensä. Sitten täytyy tehdä nurkista laaserit, mitkä sitten havaitsee estä, jotka bussi osaa pysäyttää itsensä sitten. En mä näe mitään tuollaisia laaserissa teitä. Se ei ole näkyvää. Näkymätön. Tää on kuin haamubussi. Haavebussi. Sepähän sen tapa näin. Sitten miten voitte katsoa, miten jos haluatte nähdä, mitä ne laaserit siellä näkee, niin siellä tumman sininen on se katolla oleva suunnistava laaseri. Oranssi ja vaalea sininen, niin tässä on nurkasta löytyviä laasereita, mitkä etsii niitä esteitä. Joo. Noin keltaisin mitkä. Se keltainen, se on karttapohja sitten. Joo. Sitten toi vihreä laatikko, se on sitten itse bussi siellä. Joo. Teillä on näköjään kaksi tämmöistä. Joo, kahdella ajetaan tällä hetkellä. Joo. Kaiken kaikkiaan näitä on 4 täällä Vantaalla. Joo. Tämä on akulla käyvä. Joo, akulla käyvä. Sen penkiltä löytyy akku. Jossa... kannattaa pitää kiinni sieltä, jos se ei ole seistämiseen. Mulla ei ole ID. Mulla ei ole se, että mulla ei ole ID. Täytyypä se myös sen. Okei. Sä oot yhdessä vallan verran. Nyt ohjataan toinen bussi. Tässä on sen verran kapeata, niin huomaatte, niin bussi hidastaa, kun me ohjataan toinen. Ja samalla tavalla reagoi myös esteen. Se ei aina pysähdy, vaan se saa hidastaa myös. Se katsoo vähän, mitä tässä tapahtuu. Joo. Kun päästiin ohi tästä, niin se kiihdyttää taas sitten. Niin. Joo. Tämä olisi oikein tulevaisuuden bussi. Tämä voisi olla. Ja kauan tämä oli, tai siis pikkuinka pitkä matka tämä messu. Tämä reitti on noin 900 metriä. Ai jaa, se ei ole niin pitkä. Ei ole niin pitkä. Me kuljetaan nyt tällä hetkellä noin 12 kilometriä tunnissa. No. Vähän kuin kävelyä. Joo, vähän nopeampaa. Se on pikku hölkkä vauhti. Miksi pysty mennä lujempaa? 40 pystyttäisiin kulkemaan, mutta
siinä on semmoinen sitten, että jos me tosissaan pysähdytään nopeasti ja täällä kuljetaan 40, niin se voimat on niin kovat siinä vaiheessa, että ihmiset on täysin silloin nurjastuva äkkipysähdys. Tässäkin vauhdissa, kun me pysähdytään nopeasti, niin se yllättäen tulee eikä pidä kiinni, se silloin ihan melko varmasti. Fungerar det trots det här induktivt på batteri? Ja, antagligen. Fråga. Kommer sen när vi tittar på videon så kommer vi översätta. Just. Real one, what you just say. Onks näitä olemassa tosiaan muualla maailmassa vielä? No, Heathrow-lentokentällä on vastaavanlaisia, mutta ei samanlaisia. Joo, joo. Sitä mä en ole varma, millä ne Heathrowin lentokentän bussit kulkee. Mm. Ja sitten näitä samanlaisia busseja on tällä hetkellä kaksi Sveitsissä, mutta ne on myös kokeilussa vaan. Eli ne, en osaa sanoa milloin, mutta ihan lähiaikoina lähtee sieltä pois myös. Ja mä näinkin bussit tämän kokeilun jälkeen, kun me asuntomessut loppuun, niin palaa takaisin Ranskaan tehtaalle, missä Easymode alkaa valmistella sitten kolmatta versiota sitten. Joo. Onks niinku suunnitella tulee jotain vakittuisempaa käyttöön tähän Suomeen, vai onks tämä kokeilu? No tossa niinku, se mä tiedän, että on ollut viestintä- ja liikenneministeriössä on ollut kiinnostusta näihin, mutta ei ole vielä niinku mitään HSL lähtenyt, mutta ei ole mitään vakituista, mitään suunnitelmaa. Että joo. Nää on vielä kokeiluvaisena, että esimerkiksi on vielä kuitenkaan kokeiltu talvella. Niin semmoinenkin täytyy tutkia vielä sitten, että se on vähän Suomessa tylsä sitten, niin lyhyt kesä ja muuten aina niin kylmää. Joo, näin on. Mutta nää ei kestä pakkasta. No, tää ajoneuvo se miinus viiteen asti kulkee, mutta semmoinenkin on sitten, se on kyllä helposti sitten nostettavissa sitä käyttöön. Joo. Ja sitten pakkasrajaa, että se... Kuitenkin me voidaan vaikka sitten tehdä ne, voidaan lämmittää akkuja tai komponentteja ja sen lisäksi me voidaan sitten nimenomaan komponentteja ja akkuja voidaan lämmittää ja voidaan lämmittää vaikka noita laserilasipintoja myös, että niinku sinnekään ei tule jäätä ja näin, että se on niinku ratkaisuja olemassa, eikä ne mitkään hirveän monimutkaisia loppujen ole. Okei. Tippuu puhelus. Ai sinä kätyä sinne tänne päin. Joo, nospa näitä voisi ottaa joskus käyttöön. Täytyis käydä, meillä on nyt niin paljon aikaa, että ne voi olla laskemassa ajelulla. Tehkää ensi kerralla tulla vielä näyttelyyn. Jos... Joo, tehdään valtaa nyt tuossa jono, että... Niin. Panoin sitten tätä 4. Siinä on työntö. Te odotte valitettavasti vähäksi aikaa odottaa seuraavaa bussia, kun siellä ihmiset jonottanut. Niin... Jos se ei teillä ihan mahdoton kiire, niin... Mut sitten jos te on todella kiire, niin tuolta menee noita normaaleja busseja myös sitten. Että, mut joo. No kyllähän me tässä. Nostaa näistä bussia. Forsa anmeldt aktuelle bussen. Sen er sjukt i dag.